Hallelujah, it's raining man. Mä näytän Spurkulta. Mä pakko kuvaa sen jalkoon, koska se on niin hieno laulu. Se käveli, minä ja Siru naurettiin, sit se oli vaan Nyt sun pitää kiittää mua ja maahan! Mä inhoan, että nyt alkaa menee niin. Otsa maahan! Kakas ei kuulu nousta. Kamppa ei ole lihava, mutta se on silti. Sillä on vaan isot luut. Se vaan pomppii tuo. Me tehdään omia sääntöjä. Vitsi, mä oon että joku lentää. Ihanaa. Moi Tuuli! On tuo mittari on täynnä. Kiponi. Hyvä poika. No päivää. Mä olin just ottamassa siitä videoa, sit se lähti. Voi hitto. Se oli upea. Tässä ei enää mitään muuta kuin katulamppu. Hei! Hei, tossa on siirin perse. Narrua. Vähän semmonen kovaa! Nyt se haistelee paskan. Tuliko hyvä tuotos? Et kerännyt kääntää. Verenhimoinen! Oikea arabi. Siinä on koiran elämää. Sehän menee kovaa. Älä